Tää on yksi tekniikoista, mitä mä itse saan kaikista helpoiten nykyään haettua honey holea ja heel hookia. Eli jos me lähdetään ja mä yritän saada periaatteessa, kun roope on polvillaan, niin mä pyrin saamaan roopen ottaa jonkunlaisen askeleen täällä. Ja mitä mä sen jälkeen pyrin tekemään, niin mä lähden X-guardiin. Eli jokainen X-guard entry, niin mä tarvii saada kaverin jalka ja polvi ylös. Ja se voi lähteä monesta eri asennosta, voi lähteä sillä, että roope on seisalteen ja mä tuun täältä. Tähän on entrejä monia. Mut mä oon ite rakastunut tähän tekniikkaan, että saa tätä myös mustaveisille läpi. Eli kun mä oon päässyt X-guardiin, niin mä keskityn siihen, että mulla on mahdollisimman syvältä tää ote täältä kiinni ja polven yläpuolelta. Eli ja seuraavaksi mitä mä haluan saada, niin mä haluan saada painon roopen käsille. Ja usein tässä X-guardissa me jäädään tällaiseen tilanteeseen. Ja nyt mulla on jos mä haluaisin sviipata roopen, niin mun pitäisi päästä tästä nousee ylös. Mutta se on välillä vähän vaikea, tässä roopella on paljon painoa ja se voi olla haastavaa. Eli mennään tuohon, niin kamera näkee parhaiten. Mutta mitä mä lähden tekemään tässä, niin ensin mä vedän painon tonne ja työnnän kädellä kaverin kainalosta niin, että se pysyy siellä. Seuraavaksi mä teen jalkojen vaihdon. Mä vaihdan reverse X-guardiin. Ja nyt mitä mä teen, niin mä teen tästä honey hole entryn sillä, että mä lähden nostaa kaveria. Ja nappaan tai jalan tuolta. Ja me tiputaan suoraan tästä honey holeen. Ja toi näyttää vaikealta, mutta se tippuu yllättävän helposti sieltä. Eli ensin kaveri paino tonne, vaihdan jalan. Ja mä pidän koko ajan tän otteen, ettei kaveri pääse tuolta karkaamaan. Eli mulla on jatkuvasti, se ote pysyy koko matkan tossa. Ja jos me mietitään kuivana miltä toi näyttää, niin se näyttää siltä, että kun mulla on toi tää kiinni, mä vaihdan jalat, mä vedän kaveria ja käytän tätä jalkaa ja tätä kättä siihen, että mä tuon sen jalan sieltä. Tää on vielä erilainen kulma, niin toi kamera näkee sen hyvin. Eli näin, kaverin horjutus, jalkojen vaihto. Ja tää nilkka on tärkeä. Ja mä käytän tätä nilkkaa siihen, että mä nostan tän jalan. Ja sen jälkeen mä pääsen täältä honey holeen. Ja tärkeintä siinä on se, että kaverin pitää olla käsillään, että painon pitää olla edessä, meillä pitää olla täältä kiinni ja sit jalat pitää vaihtaa ristiin. Lähtekää kokeilemaan kans itsenäisesti tosta ja me mietitään seuraava teku valmiiksi.